pehmeineessä pallossa paljon tässä puttituntumassa eroa on pikkasen, mutta ei niinku havaittavasti. Kokeilin tämmöistä uutta putteria, missä on insertti, vanhaa putteria, missä ei ole inserttiä, ja sitten keskivanhaa, missä on tämmönen pehmeä insertti, ja kaikilla oli ihan hyvä putata. Ei hirveästi eroja löydy noiden pallojen väliltä kyllä tässä näin. Se on yllättävää jopa vähän, mutta katsotaan miten tapahtuu lähipelissä. Ihan sama huomio kuin noissa lyhyemmissä chipeissä, eli nämä kovemmat pallot tuntuu vähän kovemmilta, mutta yllättävän hyvin kuitenkin sitten spinnaa. Ei ne ole kivikovia eikä ollenkaan mahdottomia. Ja sitten taas vastaavasti nämä vähän pehmeämpikuorisemmat pallot, puretaanikuoriset, niin nämä kyllä reagoi tuossa lavassa vähän kivemmin ikään kuin, että jos tykkää lyödä semmosia spinnaavia lyöntejä, niin nämä on kyllä sitten parempia. Mutta tosi hyvin nämä toimii, nämä vähän kovempikuorisemmatkin pallot. Tuli yksi tärkeä huomio vielä näistä palloista mieleen. Mä löin 2 yli tosta noin Z-Starilla ja AD333. Ei sillä pallolla on väliä, jos lyö huonon osuman, niin silloin se menee mihin sattuu. Ja nopeiten taisi pysähtyä tää Soft Feel, jonka pitäisi olla se vähiten spinnaava näistä 5. Se oli vaan hyvä osuma. Ja se pallo sai just sellaisen kovan spinnin, jolla sitten se pysähtyy äkkiä. Eli siis pallo tekee jotain, mutta pelaaja tekee aika paljon, se täytyy aina muistaa. Yksi tapa tunnustella tämän pallon kovuutta on pomputella sitä tälleen näin. Tää on tää Soft Feel, se tuntuu aika hyvältä. Ja sitten tää on Z-Star, joka on se kaikista pehmein näistä. Kyllä tässä eroa on, mutta ei niin paljon ehkä kuin mitä ajattelis. Se ero on aika hiuksen hieno, mutta kyllä sen tuntee. Se miten paljon se sitten vaikuttaa kenenkin peliin, niin se on sitten aika kysymysmerkki mulle tässä vaiheessa kyllä. Kannattaa käydä testaamassa näitä eri vaihtoehtoja ja valita itselle sopiva.